Heippa ja tervetuloa uuden vlogin pariin. Tänään uusi päivä taas, uusi video. Kello on 11. Mä oon saanut just edellisen vlogin. Editoin sen siis jo aamulla tänään ja vasta sen jälkeen lähdin käyttää Lunan pihalla. Eli otettiin ihan semmonen hidas aamu. Mä katsoin, että se oli taas sen verran väsynyt, ettei ollut kiire ulos. Ja mullakin eilisen touhun täyteisen päivän jälkeen mä jotenkin tiesin, että sit seuraava päivä on aina vähän semmoinen, että fiilis on vähän niin kuin matalammalla. Tänään ei tarvi olla niin tehokas tai en edes halua olla, vaan ihan tiedostan ja otan tämän niin kuin levon kannalta tämän seuraavan päivän. Mutta tosiaan vlogi latautuu jo. Yhdeltä se on julkinen ja mä lähden tässä kohta käymään kaupassa ja sitten haen mun vanhemman tyttären meille samalla reissulla. Sitten mä suunnittelin vähän, että mä veisin postipaketin, mutta mä ehkä jätänkin sen huomiselle. Ei tarvitse taas tänään kaikkea suorittaa todellakaan. Niin joo, tervetuloa mukaan mun uudelle vlogille. Katsotaan mitä tänään keksitään tai mistä mä teille höpöttelen. Nyt ei ainakaan tällä hetkellä ole mitään semmoista ihan, tiedättekö, että joo, nyt tästä mä haluan puhua. Mutta ehkä se tulee, kun antaa sille tilaa ja aikaa. No niin, me oltaisiin iltapäivässä jo, tai kello on 20 yli 12. Vähän oli keskipäivä, no kai se on jo iltapäivää. Olisi lounaan aika, ja mä tosiaan eilen ostin pakkaseen tommoset kasvissosekeitot, ihan se valmis pakastin ruoka, niin mä ajattelin, mä menen nyt sulattamaan ne kattilassa, niin sit saa lounasta kohta. Ja taas tosiaan tommoista nopeata lounasruokaa tähän päivään. Saa vähän sulaa tuolla toi keitto. Ne on tosiaan aluksi tommoset ihan möykkyset ja mä laitan aina kattilan pohjalle vähän sen vettä, koska mä tein kerran silleen, että mä kippasin noin suoraan kattilaan, että siellä kattilassa ei ollut mitään, niin sehän alkaa niinku tarttua siihen kiinni. Tai siis kyllä se sieltä sulaa, mutta mä jotenkin koen, että toi oli parempi niin, että sinne laittaa ihan pikkasen vettä pohjalle, koska se sitten kyllä haihtuu siinä keitossa ja voi olla mä lisään vielä ruokakermaa, mutta nyt se saa tosiaan hetken aikaa siellä. Mä jätin lieden kolmoselle ja kannen päälle, se saa siellä hiljalle sulaa. Tulee ihan superhyvää. Tämä nyt jäi vähän löysän puoleiseksi, mutta kyllä kai tätä syö. Mutta ei ehkä ole niin kuitenkaan hyvä kuin oma tekemä. Mutta tämmönen lounas nyt tänään.
Huomenta ollaan uudessa aamussa. Kattokaa miten ihanasti aurinko paistaa tänne huoneeseen. Musta on ihana kun makuuhuoneesta heti aamusta on näin valoisaa. Tänään olisi paketin postitusta. Täytyy käydä R:lle tiputtaa. Ja samalla vien yhdet kengät, mitkä lähtee palautukseen. Tilasin nuoremmalle tytölle lenkkarit. Ihan semmoiseen niin kuin kävely, ulkoilu, lenkkeily tarkoitukseen, mutta ne oli ihan liian isot ja siellä ei ollutkaan enää kokoja. No, nämä lähtee takaisin, mä tiputan nämä samalla. Kello on 7:30, mä tuossa heräilin äsken ja kävin hakea jo kahvia. Ja on vähän taas niska-hartia-seutu jumissa. Mut meillä ei ole nyt kiire mihinkään lähteä. Mä toin kahvin tänne ja tein yhden voileivän kalkkunasiivuilla ja tomaatilla. Ja sitten vähän herbamarea laitoin tuohon pintaan. Niin otetaan taas ihan tämmönen rauhallinen aamu kahvin kerran. Meen vielä hetkeksi tuohon noin istumaan. Voisin tässä samalla, kun mä juon aamukahvia, niin vähän päivittää kalenteria. Mä en ole mitään merkannut esimerkiksi tällekään viikolle. Ihan tyhjä aukeama. Sitten mä otan välillä tämmöisiä päiviä, että mä niinku vähän palaan taaksepäin. Katon, mitä sitä on tullut touhuttua. Niin ja sitten niitä omia fiiliksiä on kans kirjoittanut ylös. Tämä on kyllä ollut ihan super kiva ja jotenkin nätti tämä kalenteri. Joo, mulla oli eilen ajatuksena, että mä tänään tekisin oikein suursiivouksen ja sitten mä kuvaisin sitä myös vlogille ja editoisin sitten tänään myöhemmin illalla. Mutta katsotaan, voi olla, että mä sitten vielä innostunkin tänään myöhemmin siivoon. Mulla on myös yksi pakollinen käynti tuossa puolen päivän aikaa tänään, niin siivousvideo tulee varmaan vasta huomenna. Mä en kerkeä sitä editoimaan ennen sitä mun menoa. Niin Luna, siivottaisiko me tänään? Olisiko tänään siivouspäivä kuule? Vietäis matot ulos ja mä ajattelin ihan, että niin kuin imurois kunnolla ja pesis ihan lattiat. Tai pyyhkäsis ainakin keittiön ja ton eteisen lattian. Mut joo, nyt mä tässä kaikessa rauhassa hörpin tämän aamukahvin ja sit me lähdetään taas Lunan kanssa ulkoilemaan. No niin, kuulkaa, Lunan kanssa käyty ulkona. Nyt mä nostan hiukset ylös. Mä kerkesin jo vähän tuossa aloittaa siivoiluja. Tänään mulla olisi tosiaan tarkoitus ainakin toi keittiö ja taas eteinen ja tuosta rappusten alta. No ehkä rappusetkin samalla, niin vähän siivota. Siellä on taas karvaa ja pölyä. Mä kerkesin jo kerätä rappusten alta pois noi lehdet, siis kaikki mainokset, mitä meille tulee. Ja pistin ne tänne tämmöiseen kassiin. Ja mä näytän teille. Tänne keräsin pahvit ja sitten tosiaan nuo mainokset. Ja sitten kun mä lähen, niin mä vien nämä meidän roskakatokseen. Noi lähtee postiin. Pullot ja tölkit mä vien autoon. Ne täytyy viedä kauppaan. Mut joo, siisti tää pikaisesti toi keittiö ja sitten tosiaan täältä ja nää pyykit pitäisi viikata, niin aloitetaan. Live your life within the moment, and don't go wait until the morning. You never know when it is over. All that I know is we'll get older. So
let us dance this night away. Oh, let us dance. Tässä just mietin, että mä sain jo noi pyykit viikattua ja tosiaan rappusten alaosasta otin noi lehdet ja pullot laitoin kassiin, mitkä lähtee kauppaan. Ja mä ajattelin, että mä käytän nyt tähän siivoukseen vaan semmosen tunnin verran tai maksimissaan tunnin, koska mulla on tänään tosiaan meno tuossa puolilta päivin, niin nyt on aikaa hirveästi tässä niinku 2-3 tuntia siivoilla. Ei tässä välttämättä meniskään edes niin paljon, mutta katsotaan miten paljon mä kerkeen niinku, miten paljon sitä kerkeen tunnissakin tekemään. Ihan hyvällä mallilla tää on. Enää pölyt oikeastaan tasoilta ja just laitoin astianpesukoneen täytin ja pistin päälle. Ja tääkin tekee jo paljon, kun saa niinku keittiön siistiksi. Tai siis niinku tän tiskialtaan, kun se on tyhjennetty. Noi on tuolla peseytymässä. Kattilan pesin. No tää täytyy vielä pestä, mutta sen mä jätän myöhemmäksi. Samaten airfryer kaipaa pesua, mutta siihenkään mä en nyt käytä aikaa. Otetaan vielä nää tästä ja noi kukat heitän pois. Nää meni aika nopeasti huonoksi sitten nää ruusut. To the groove and the light that flickers. We get lost in the crowd, it's getting thicker. We get away from the drinks and chatter. Haven't said a word, but it doesn't matter. Feel the air get thinner. Standing in a blurry dream. No one else can see us. Live your life within the moment. Okei, nyt mä vähän aloitin ottaa noita pölyjä, mutta nyt käydään ottaa vielä tästä ylhäältä. Tännekin aina tulee ihan hirveästi. Tippuu hiuksia ja koiran karvoja, niin otetaan täältäkin vähän. Ja tää peili, mä tykkään kans käydä tällä pölyhuiskalla läpi. See what I see.
Niin, toihan oli kans muuten näppärä ottaa tällä noi portaat, niin siellä ei tarvi nyt sitten enää imuroida, kun sieltä on kaikki pölyt ja noi tällä pölyhuiskalla otettu alas, tiputettu. Sitten mä otin tuolta taas noi kaapin päälliset myös tällä ylettyy näppärästi tuolta ottamaan, niin ne on siistitty. Sitten olisi enää toi olohuoneen pöydän pyyhintä ja sitten mä imuroin täällä. Ja kuten sanoin, mulla on tänään meno, niin musta tuntuu, että tää siivous on nyt vähän tämmönen nopeasti sutastu, mutta tiedättekö, tääkin on parempi kuin ei mitään. Saa täältä nämä pölyt veksi ja kyllä tämäkin raikastaa ja tulee semmonen hyvä, parempi fiilis, kun on edes tämän verran, että oikeasti niinku sit loppujen lopuksi tunnissakin sä saat aika paljon aikaisiksi, jos sä niinku käytät sen ajan sillain niinku tehokkaasti. Ja mä oon vähän jotenkin tunnettu ehkä siitä, että mä kun jotain päätän, niin sit mä oon silleen, että joo, mun on pakko nyt tänään sit siivota, kun mä oon päättänyt. Päättänyt niin. Mutta ai että kun tekee hyvää ja sitten se, että tässä näkee heti sen oman niinku kädenjäljen niin sanotusti. No niin, pikaimurointi tehty tähän olohuoneeseen. Just kerkesin tän imuroimaan, niin siis tästä simahtaa akku, mutta kyllä tää menee nyt näin tosiaan. Mä en nyt jaksa kaivata iso johdollista imuria, niin ehkä tää pikasiivous tehdään nyt tolla rikkaimurilla, mutta täällä oikeesti on paljon siistimpää ja on paljon kivempi niinku semmoinen freshi jotenkin ilma ja olo. Mä vielä viimeistelen. Mä laitoin ton nyt hetkeksi aikaa taas laturiin, niin mä saisin vielä ton keittiön imuroitu ja ton eteisen. Ja älkää kysykö, miksette osta uutta rikkaimuria. nyt ei kyllä semmoiseen ole mahdollisuutta, niin mennään näillä, mitä meille on annettu ja mitä meillä on ja ollaan niistä kiitollisia. Ja ihan tosiaan oma valinta, kun mulla on tähän tässä kiire, niin en kaiva sen takia isompaa imuria. Ja musta se on ihan ok, että välillä siivoukset on vähän semmosia, niin kuin tiedättekö, semmoinen pienempi siivous, että ei se tarvi olla aina niinku se mega semmoinen iso, että käydään kaikki nurkat, vaan jos sä saat niinku nämä yleiset paikat tavallaan siistiksi pienemmälläkin vaivalla, ja varsinkin kun puhutaan niinku omasta asunnosta, niin miksei tämmöinen pienikin siivous riittää. Ja tosiaan kun mä sanoin, että mä käytän tähän vaan tunnin, niin nyt oikeastaan se tunti on ihan kohta mennyt, joten mun on pakko nyt odottaa, että toi rikkaimuri latautuu ja selkeä mä pystyn imuroimaan vielä tän keittiön. Mutta tämmönen pikasiivous nyt tähän päivään. Ja tää kelpaa ainakin mulle ja toivottavasti tää inspiroi myös sua siivoamaan ainakin jonkun huoneen osan sun asunnosta. Ei tarvii oikeesti kaikkea aina niinku yhdellä kertaa ja tästäkin tulee jo hyvä fiilis. Mut kiva kun olitte mukana katsomassa tämän päivän vlogia. Me nähdään taas seuraavalla videolla. Heippa!